Eihän täällä ketään niin. Otetaan 5 minuuttia, mä soitan sitten yhdyshenkilölle. Hyvin toimii homma. Aika Katsotaan se vakuuttava. 5 minuuttia. Joo. Tuo. Tää on oikee... Eiku niin, vasen. Vasen, nopee. Piste. No, näkeekö tässä Joo. silmällä mennä? Tossa oli nyt varmaan matka olisi semmonen 100. Sitten tää on nyt sit oikee eri risteys. Onko tää eri? On se oli niin loiva. Oikein eri risti. Ala 10 ja oikee eri. Ei vasen eri tää on saatana. Ei tää nyt mikään oikee näkää tossa. Vasen eri. Vasen eri. Ei se. No joo, vasen eri sillalle. Pistetään siihenkin 50 ja oikee täys. Siis hetkinen. Mennäänkö me tuolta? Eli tässä on siima. Mennään. Kyllä. Joo. Me tehdään tästä tämmönen vekki. Joo. Eli tää on sit toi oli niinku oikee... Se on eri. Se on pistettävä oikee eri ja hetin oikee eri ja vasen... Oikein eri. Heti vasen. Vasen hidas risteys. Ja oikee nopea risteys. Ja Tää on tää peltopaikka väärin. Oikee nopea. Jatkuu vasen nopea. Mitähän ton kiven suhteen tehdään? on se sitten niin. No kyllä toisen kerroksen voi olla esillä. No, jätetään se nyt vielä. Vasen nopea ja sitten... Oi vittu, mä päätin sinne mihin. Noin. Vasen hidas risteys jatkuu oikee hidas pitkä. 5 ja vasen hidas risteys ahdas. Vittu tää on toisella kerralla. Tää on aivan paska. Toi tolpan kerta. Ihan tunnut. Oikee. Onks vai nopeet? Pistetään oikein nopea risteys ahdas. Ja sitten siitä matkaa tähän nyt 70 nyppy täys oikee nopea silta. Pistä siihen huomioon myös. Huomio nyt täys oikein nopeasti. Niin. Jatkuu oikee nopea ylös. Siis oikein nopea silta jatkuu oikein nopea ylös. Niin, koska me lähdetään oikeeta nopeeta, meillä on keskellä kurvia silta. Ja sitten se jatkuu sillä jälkeen vielä oikein nopea ylös. Joo. Ja sitten 70. Sitten huomiomerkki, minkä takia
tää lanssin paikka. 70 ylös, vasen eri. Jatkuu oikee nopea. Nypy. 100 ylös. Huomio. Tämä oli se hyppy, mistä hyppyt kävi. Veipät. Vasen ylös ja sit sit jatkuu vittu. Eikä tuolta meni, tuossa oli vasen eri yli nypyyn 100 ylös. Mikä oli tuo huomio nypyyn? Niin. Kai se vähän niinku tarvitsisi tulla vasenta laitaa. Koska se kääntyy vähän vasen ja sit se lähtee tää oikee eri. Nyppy vasen laita. Joo, Laitetaan nyt huomio nyppy vasen laita. jatkuu oikee eri. Oikein nopea, jatkuu vasen eri pitkä. Se on siinä sitten. Hippasen nopea pätkä. Täyttä ja eri aika paljon. Joo. Toi on just tää pottumainen siitä, että sit voi tulla semmonen ihan vauhtisokea paikka. Ja kattoo sitä. Arvattiin. Eli kun tästä on niinku joo, lähtö 100. Pitääks toi jakaja merkitä? Ei kai. Risteys. Vasen eri 70 vasen eri 70 vasen eri 70 hyvä ajan vastaan tulevien kaistu 70 vasen eri taas. Ja sitten, no nyt tulee pidempi matka. Right 150. 100. Vasen. Nopea. 5 yli nypyn. Ja sitten tulee toi vasen eri. 100. Ja tää on vasen eri maali. Vittu. Tää on kyllä ihan kammottava. Mistä vitusta mä päästäis? Tää täytyy tehdä kyllä ton kameran kanssa varmaan uusiksi. Tässä on kato vasta stoppi tällä kadulla sitten.